Tällä videolla mä kerron ja näytän, miten sä voit helposti tehdä omalle vauvalle vyöhyketerapeuttisen vauvahieronnan jaloille. Ja tätä hierontaa voi tehdä kotona vaikka päivittäin tai useamman kerran viikossa. Tämä kestää vain muutaman minuutin. Ja erityisesti jos vauvalla on vatsavaivoja, itkuisuutta, niin tämä on tehokas ja nopea apu siihen. Eli tuolla jalkapohjissa löytyy semmoisia vyöhyketerapeuttisia heijastepisteitä, joita hieromalla saadaan nopeasti apua vauvan vatsavaivoihin muun muassa. Aloita hierominen silleen, että ota öljyä. Mulla on kokosöljyä, mutta sä voit käyttää mitä tahansa kylmäpuristettua öljyä, vauvaöljyä, mitä kotoa löytyy. Ja sivele vauvan jalat reidestä tai jalka reidestä jalkapohjaan saakka. Sellaisilla varmoilla tai kevyillä otteilla. Muistuttaa vähän lypsämistä se liike. Muutama toista näin. Ja sitten hiero jokainen varvas erikseen. Pyörittäen ja semmoinen kevyt veto siihen lopuksi. Seuraavaksi sitten liuuta sun peukaloa vauvan kantapäästä sinne päkiöihin useamman kerran. Voit myös tehdä pyörittävää liikettä peukalolla. Käytä aikaa tähän reilusti. Keskellä sitä jalkapohjaa sijaitsee ne suoliston heijastepisteet, mihin kannattaa keskittyä, jos niitä vatsavaivoja on. Muista hieroa myös kantapään alue ja jalkapohjan molemmat sivut. Lopuksi vielä jalkapöytä. Sitten voit muutaman kerran pyöritellä nilkasta kevyesti ja sivellä nilkasta tuonne reiteen saakka. Ja sitten toistetaan sama toiselle jalalle. Ensin ne semmoiset lypsävät, varma mutta lempeä ote. Muutama toista sieltä, ihan sieltä yläreidestä jalkapohjaan saakka. Minkä jälkeen sitten taas ne hierotaan ne jokainen varvas erikseen. Pieni pyöritys ja kevyt veto. Sen jälkeen sitten ne liuutukset peukalolla kantapäästä sinne päkien seudulle. Useita toistoja samoin. Voit tehdä myös pyörittävää liikettä peukalolla. Vauva saattaa aristaa tätä jalkapohjan hieromista, jos hänellä on kovasti vatsavaivoja, mutta kannattaa silti jatkaa vauvaa kuunnellen tietysti, mutta tee jonkin aikaa, jotta ne helpottaa ne vatsavaivat. Kun sä teet näitä toistuvasti tätä hierontaa, niin vatsavaivat helpottaa ja sä pystyt vähän pidempään hieromaan. Sä voit aloittaa ihan lyhyellä hieronnalla, jos se tuntuu kivuliaalta vauvasta aluksi. Ja sitten tosiaan ne kantapään hieronta ja jalkapohjan molemmat sivut ja jalkapöytä. Jos sä haluat tämän koko vyöhyketerapeuttisen vauvahierontavideon, niin sä voit ostaa sen mun nettisivuilta www.holve.fi. Hintaan 49 € koko se opetusvideo. Tämä on edullisempi kuin yksi vyöhyketerapeuttinen vauvahierontakäynti. Ja se on sulla niin kauan kuin sä haluat, eli ihan rajoittamattoman aikaa. Sä voit hieroa vauvaa sen avulla aina kun haluat. Ja siinä käydään sitten päästä varpaisiin hieronta. Voit ostaa tuosta ruudusta näkyvästä linkistä.